täällä ja tervetuloa katselemaan kuuden paketin avausta ja siinä sivussa myös Edmonton Oilersin kokoelman katsastussa NHL 16-futis. Muistakaa siis, että lainaaja on sama kuin edellisessä, eli punt 1-98, ja nyt mennään katselemaan sitten tätä näin. Ja kyllä, jos te mietitte, niin kyllä puntilaalle tästä rapsahtaa ihan kunnon palkkiot sitten loppujen lopuksi, että ei siinä mitään. Sitä ei tarvitse kyseenalaistaa, mutta kyseenalaistetaan ensin tämä kokoelma ja sitten myöhemmin sen paketit, kun katsotaan, että onko täällä Edmontonissa sitten oikeasti jotain jänskää. No, kyllä te tiedätte, että täällä on se yksi jänskää ja Taylor Hall yli on sitten paras kortti tästä kokoelmasta, mikään muu ei mene edes 985. 100 tonnia hinta. Itse asiassa aika melkein täsmällisesti tällä hetkellä, sanottakoon. Speed Demoni, näin sanotusti. Muita tämmösiä jänskiä ei. Nugent Hopkins taklaaminen laskee sen total overallin pahasti. Muita äijää, joku hullu Korpikoski. Eberle. Tämä tämmönen myöskin, ehkä vähän tämmönen. Ois se muuten kyllä tosi hyvä, mut kun nopeus. Täältä sitten taas yksi tämmönen suhteessa käsiin yksi nopeimmista äijistä. Se kerran vaihteli sitten Carolinan Edmontoniin, ei varmaan kyllä menestyksen toivossa, mutta sitten ehkä muuten vaan Griffin Reinhardt, jota ei muokattu alaspäin, on ihan turhan hyvä. Justin Schultzin kurinalaisuus, sillä ei ota paljon jäähyä. Ja sitten tullaan näihin paitoihin, joissa on vain enää se kuuluisa häivähdys jäljellä 80-luvun kulta-ajoista. Oi voi. On tässä tää uusi paita, tää on kyllä ihan jänskä. Se kyllä näyttää enemmän tai vähemmän semmoiselta pikkuukkeleiden paidalta. Miten se sanotkaan, niin pikkupoikien paidoilta. Tää nyt oli taas lainattu. Mutta katsotaan sitten tarkemmin. Tästä näin, kokoelma yhteishinta 115 tonnia silloin kun mä ton sain kasattua Puntilan lainauksen myötä. Niin ei se nyt oo sinänsä niin paha, kun se halli ottaa siitä sen valtaosan. Niin kuin tästä nyt todella nopeasti voi määritellä, niin 87% kokoelman yhteishinnasta. Halli yksinäisenä siellä, hintalaatuisuuden 19,2. No, se tulee katastrofaalisoitumaan myöhemmissä episodeissa. Sitten kokoelman rarejen pelaajien keskiarvo on 83,9. Ei tässä itse asiassa oikeastaan sen enempää. Tää on kyllä halli, yksi kova ja tää on kyllä simppeli kokoelma sinällänsä. Mietin, mitäköhän se 80-luvun kokoelma niin kuin HUTin tasolla olisi ollut. Se olisi kyllä ollut pelin kallein kokoelma. Mutta eipähän enää. Niistä on kyllä aika. Erik Raiba on NHL-vakiokokoonpanon puolustajien hitain. Nopeudella 80. Siinä triviaalitietoa teille. Siis niistä, jotka olisi viime kaudella ollut vakiokokoonpanossa. Tää menee nyt vähän ekstreemiksi. Pitää myös sanoa tästä Scrivens ja Talbotin suhteesta. Siis oikeesti, te menette HUTin ulkopuolelle, katsotte Scrivens ja Talbotin. Niiden kokonaisuudet on toisinpäin siellä HUTissa. Ja ne on ihan toisinpäin, ja Talbot on rareen. Siis mikä tässä on? Tässä on katsottu niinku vaan sitä viime kauden suoritusta. Enemmän kuin sitä edellisten. Tää nyt meni vähän taas tämmöiseksi, mutta 6 pakettia. Ja niistä ei jää sitten mitään epäselvyyttä. Niistä tulee jotain tai sitten ei. Mennään katselemaan. Ja paikan päällä Edmontonin kokoelmissa. Tämä on siis oikeasti jo 12 kokoelma. Ja tähän mennessä niin kuin avattu 11 kultakokoelmaa paketteja. Ja 2 pelaajaa, joiden kokonaisuus on edes ollut 86. Hutliver, Justin Applegater ja Gustav Nyqvist. Entäs nyt? 6 pakettia. Lähdetään numerosta 3 liikkeelle. Edmonton. Nyt ne ammoisten aikojen hengi. Joo, nyt ne fraasit sikseen. Avaat ne paketti. Ja fraasien kelaaminen ei auttanut. Kulikov on joo. Ja joku ruotsalainen, jonka nimi ei kyllä ole ruotsalainen, niin se löytyy täältä. Otetaan nyt ne, mitä on duplikeittinä täältä ja en halua, niin ne pois mieluummin tällä kertaa. Jotenkas tänne jäi puolet. Se oli 1/6. Ja jatketaan saman tien eteenpäin. 85. No, se on kuitenkin paras vähän aikaan, koska ei mulla tätä ollut, mutta Couture on auttamattoman hidas. Ranta. Ei Ranta! Huonompaa pelaajaa HUTin tasolla. Puolikas himaan.
On se nopeeta, kun on se vaan se 6 pakettia. Tässä menee kolmas jo. Lehner, Stoll, De La Rosa, kato 3 pelaajaa jo. Ja niistä oli 2 jo ennestään. Robin Lehner, tasaisuus yhä 0, vaikka pituutta onkin ihan kiitettävästi. Se tekee siitä arvaamattoman. Liian arvaamattoman. Elikkäs nää on just ne, mitä mä haluun täältä. Joo. Ja tänne ei jäänyt mitään muuta kuin epäkiinnostavaa kamaa. Puolet menty, puolet jäljellä. Mä oon niin turtunut tässä vaiheessa ja siihen, että täältä ei tuu mitään. Mitäköhän täältä tulee jotain, niin en mä varmaan osais reagoida siihen. No, mut eiks niin, että nyt se nähdään. Heinäsirkat. Ja se ei toimi! Se ei toiminut taaskaan. Boosti. Oho, hullut sopimukset ja kuntoutukset. Mä saan ne All-Stars-kokoelmat niinku automaattisesti täyteen näitten avulla. Kumallista perin. Sinne vaan. Hei hei hei! Nyt sitten 2 viimeistä. Kyllä tästä vielä jotain kehkeytyy. Ei varmaan kehkeydyy. Eikä kehkeytynytkään. Tänne myöskin 95 kurinalaisuuspakkeja täällä. Shenin kurinalaisuus on siitä kyllä aika kaukana. Sitten täältä löytyy huikea kenttäpelaaja boosti, kenttäpelaaja luistelu, kenttäpelaaja taklaukset. Ne lähtevät nyt pois tään. Ja sitten tänne jäi 4 jotain äijää, jota en ikinä tule käyttämään. Mulla on nykyään niin paljon nyt loukkaantumiskorttejakaan, niin niitäkään ei tule ikinä tuskin käyttämään. Jotenkaan se siitä ja siirrytään viimeisen pakettiin. Anarkismi. Anarkismi sisälläni kasvaa näitä paketteja kohtaan. 6/6 menossa. Mä en edes muista, että kuinka monta kokoelmaa sitten. Ai niin, se oli se Buffalon kokoelma. Se oli 7. kokoelma. Nyt on 12 kokoelma. Tässä on menty, jos nyt tästä paketista ei tule mitään, niin me ollaan menty Columbus, Carolina, Vancouver, Boston, Edmonton. Siinä on 5 kokoelmaa. Ja niissä yhteensä 34 pakettia, joista ei ole tullut yli, tai ei tullut mitään. Nyt! Tyler Myers, 86. Se on mun pisteissä paras 86 pakki. Mitä mä nyt teen, kun se on niin hidas? Se on niin beast. 10 000 arvoinen pelaaja kuitenkin. Mä tiesin tän, että mä en osaa reagoida tähän mitenkään. Ja Koglianokin sen voi nyt korvata. Tää on kaiken kaikkiaan kyllä paljon tyydyttävämpi päätös kuin mitä tässä lähiaikoina ollaan nähty. No, siis joka tapauksessa 10 000 arvoinen Winnipegin pelaaja. Hohojakkaa. Mä oon silleen kaihosasti tyytyväinen silleen, että no tunnen täältä jotain, mut silti niinku tässä sama kuin saisi joku Duck Gilmourin. Miten ois, että päätettäis tähän taas tällä kertaa? Edmonton, siinä oli se 6 pakettia, se oli semmonen siinä niin. Siinä niin vaan. Joten näkemiin tältä erää, Myers oli kuin olikin sitten yli 85 jotenkin ihmeen kaupalla. Ja tiesit, kyse. Kun tarpeeksi yrittää itse ironiaa näiden pakettien kanssa, niin sit sieltä tulee tietysti jotain. Mutta tää oli Edmontonin osalta tässä. Jatketaan seuraavan kokoelman videon paketeilla ja infoilla, jotka todennäköisesti on vähän vanhentunut. Mutta silti saatte kokonaiskuvan. Yleensä niistä. Se siitä.